Avataan viimeinen palkanmaksukerta ja mä tulostan täältä ensin palkkalistojen yhdistelmän valituilta palkanmaksukerroilta, eli tulostan koko vuodelta palkkalistojen ja valitsen kontrollilla ja shiftillä ja hiirellä kaikki palkanmaksukerrat. Tulosta. Tämä kone muuten aina 1:30 aina valittaa. Mulla on aina ollut se, vaikka mä oon pitänyt vuonna 90 kurssia Hämeenlinnassa jossain, niin 2:30 aikaa se iltapäivällä sanoi, että nyt olisi kahvin aika, mutta se on vasta puolen tunnin kuluttua se kahvi. No 150 726, 101 826 on maksettu summa ja tässä on palkanmaksukerrointain erittely. Tämä erittely jakaantuu palkanmaksukerrointain oleviin nippuihin, joissa on sitten palkkalaskelmat ja muuta. Ja mä tulostin tämän PDF-faktoria käyttäen, jotta mä saan tämän tulosteen ruudulle, ettei mun tarvitse paperille tulosta ja paperilta näyttää. Sitten mä teen seuraavan tulosteen täällä vuodenvaihdetulosteista. Otan vuosiyhteenvedon, jossa mä saan yhteenvedon palkansaajittain. Täältä voin saman tien tulostaa palkkakortit, eli jokainen saa palkkakorttityyppisen tulosteen. Mutta nyt kun mä vasta täsmään, että mahtaakohan tämä mennä oikein, niin mä tulostan ensin tämän yhteenvedon ja valitsen, että ensimmäisestä palkanmaksukerrasta viimeiseen palkanmaksukertaan otetaan kaikki mukaan. Tämä saa valittu, että tulostetaan vain osalle ja voidaan valita, mitä kenttiä tähän tulostetaan. Pistetäänpäs tulostumaan ja se tulee tämän saman PDF:n. Tässä tulosteessa on 150, 72, 628, eli sama summa rahapalkassa, sama summa maksettavassa ja myöskin nämä ennakonpidätykset, muut kaikki ovat samoja näissä kummassakin tulosteessa. Näyttää siltä, että kaikki on mahdollista olla oikein. Pienennän ton ruudun. Ja sitten mä otan täältä vuodenvaihdetulosteista. Niin tietysti mä voisin ottaa myöskin, koska tuossa on yksinä kokonaisuus nämä korvaukset ja vähennettävät erät. Niin näistähän mä saan erittelyn täältä. Muut listaukset, oma raportti, palkan osat, laskusäännöin. Niin täällä mä saan eriteltyä kilometrikorvauksia, päivärahoja, noita lisien erittelyjä ja vähennysten erittelyjä ja tulostaa samalla tavalla niistä tämä vuosiyhteenveto. Mutta mä tulostan nyt vuodenvaihdetulosteista saajakohtaisen erittelyn. Täältä saadaan kyllä sitten lähdeverollisten rajoitetusti verovelvollisten erittely, saajakohtainen erittely kaikille. Ja ensin tulee laskentakaavio, nämä laskentamääritykset tuolla kilometrien tai päivärahojen määrä 254 PVR, 254 OPVR, joita täällä kyseistä erää maksettaisiin PVR, OPVR on käytetty. Ja palkanmaksu kertakohtaisissa tulosteissa on 154 on aina tuo yhteensä-summa, 102 on kappaleen määrä. Kun siellä laitetaan 100 lisää, eli 254, niin se on koko vuoden luvut. No mistä nämä 154, 152 syntyy? Se idea vaan syntyy ohjelmoijan päästä, että jollain tavalla nämä luvut täytyy keksiä. Eli että 150 alkuset ovat näitä palkan osasia ja esimerkiksi 101 on rahapalkan määrää ja 2 palkan määrää. Näiden koodien selvittämiseksi, sen mytian ratkaisemiseksi on täällä näytä koodivinkki nettisivu,
joka aukaisee meidän kotisivulta. Tuon sivun koodaukset on selostettu. Teillä täytyy nettiyhteys olla siinä koneessa, millä palkanmaksu tehdään. Niin tuolla kerrotaan, että rahapalkka yhteensä on minun 101 ja tämä palkansaaja yhteensä tältä vuodelta on 201 ja tuolla on sitten 152 km on kappalemäärä, 252 km on vuoden kappalemäärä km-kilometreistä ja 154 254 on rahamäärät. Sitten kun täällä koodauksissa on esimerkiksi 710 nyt yhteensä tai 711, niin näissä viitataan johdannaiskaavoihin. Silloin kun samaan luukkuun on tulossa usealla tavalla koodattuja eriä, niin otetaan näitä 700 alkuisia johdannaiskaavoja, jotka tuolla kaavat kohdassa määritellään. Tuolla 711 oli kilometrien kappalemäärät. Siellä oli koodattu kilometrejä KMY, kilometrejä, yksi henkilö lisää ja rahamäärässä pidetään samaa koodausta, niin saadaan rahamääräkin sieltä oikein. Ja näitä koodauksia joudutaan käyttämään työmaksun koodauksissa, työkalukorvauksissa, päivärahoissa, jos meillä on erikseen koodattu kotimaan päivärahat ja ulkomaan päivärahat ja Viron päivärahat vastaavat. No kun nuo laskentakaavat tuossa ovat, niin jatka valinnalla tämä ohjelma rupeaa näitä laskemaan. Ja ruutuun se laittaa näkyviin, kuinka monetta oli laskemassa. Ja tämmöisessä muutaman palkansaajan jutussahan tämä on heti, kun se on nämä kaikki laskenut. Aikanaan oli tilanne, että vanhalla hitaalla koneella meni yhdellä asiakkaalle 4 tuntia tämän laskentaan. Ja sitten kun hän vaihtoi uuden modernin koneen, niin sitten meni jo 7 tuntia aikaa. Ja se on näin päin ne asiat hyvin usein. Mutta kuitenkin niin ohjelma on nyt verrattain nopea, että tämmöinen 500 tai 800 palkansaajan ruljanssikin menee 10-20 minuutissa läpi. Ja toi laskuri on tuossa ruudussa sen takia, että tiedetään, että onko se kone jumissa vai onko se tekemässä laskentaa. Nyt tässä on nämä palkansaajat. Paina palkansaajaa, tuolta seuraava. Ja tässä kohtaa päästään muuttamaan tekstejä, muuttamaan summia. Tekstejä sen takia, jos nimiä ja osoitteita muuttuu. Summia sen takia, että jos palkkaa on maksettu myös jollain muulla järjestelmällä kuin tällä Asterilla, niin tällä tavalla voidaan tuoda mukaan muulla järjestelmällä maksetut palkat tähän vuosi-ilmoitukseen. Ja myöskin autoetuissa pitää merkitä ikäryhmää ja onko vapaa autoetu tai käyttöetu, jolloin on niin kuin pakko syöttää tänne korjaavia tietoja. Myöskin jos on vapaaehtoista yksilöllistä henkilövakuutusmaksua tai sitten asuntolainan korkoetuja tai vastaavia, niin ne kirjoitetaan tähän per työntekijä ja sillä selvä. Ja silloin se tekee erittelyn tänne syötettyjen tietojen mukaan. Näitä palkanmaksuohjelmasta luettua pidettiin tämän pohjana. Tuolta saadaan yhteissummat paperille. Ja ohjelma kysyy sotumaksusta tehtyjen vähennysten määrä. Nämä on niitä, kun palkansaajat on ollut pitkällä sairauslomalla, josta Kela maksaa korvausta ja sen korvauksen osalta ei tarvita maksaa sotumaksua, niin syötetään se sotumaksu tänne vasemmalle alas palkkojen syöttötilaan siihen palkanmaksukertaan, joka sillä kertaa on käsittelyssä. Sitä ei tarvitse syöttää siis siihen palkanmaksukertaan, missä tämä palkansaaja on sairauslomalla, vaan sitten kerralla, kun selviää, mikä summa on vähennyskelpoista. Ohjelma ehdottaa sitä määrää, minkä se täältä luukuista lukee, se hyväksytään ja sitten se pyytää lukua, että palkat yhteensä kalenterivuoden aikana, joista työnantaja maksaa sotumaksun, kun sijaismaksaja on toimittanut ennakonpidätyksen. Minä en tiedä yhtään tapausta, kenellä tämmöisiä on. Onko teillä kellään tällaisia?
Se voi olla, että ravintolan portsari, joka ottaa niitä narikassatakkeja vastaan ja hoitaa itse ennakonpidätyksensä ja maksunsa, mutta se työnantaja on vastuussa sotumaksusta, jos laulakon yläpuolella lukee, että vaateraha 5 euroa tai 2 euroa. Mä en edes tiedä, mitä se vaateraha on. Joku tämmöinen juttu voi olla, jotain muitakin juttuja voi olla. Mutta todennäköisesti ja sitten sen jälkeen tämä tulostetaan. Nyt se tulostaa siis tällaisen yhteenvedon, jota ei verottajalle lähetetä. Eli verottajalle ei lähetetä yhteissummia, eikä tässä ilmoituksessa, joka on verottajalle lähetettävä saajakohtaisen erittelyn yhteenvetotiedot, niin siellä on ainoastaan sen tilittäjän nimi ja puhelinnumero, mutta summia siellä ei enää nykyään ole. Tämä on sen paperin mukainen, kun aikanaan näitä lähetettiin. Siitä perua huomattiin juuri joku päivä sitten, että täällä lukee sotumaksun alaiset palkat. Niin tuosta pitää poistaa tuo sotumaksun alaiset sana pois ja laittaa siihen otsakkeeksi vaan palkat, koska tänne tulee kaikki palkat mukaan. 157,26 siinä on, niin kuin tuolla palkkalisten yhdistelmässäkin, ennakonpidätys 42,969, 42,969. Luvut täsmäävät. Sotumaksuahan siis ei makseta alle 16-vuotiaasta eikä yli 68-vuotiaista. Niin kun nämä täsmäävät nämä kolme keskenään, niin silloin on mahdollista, että täältä tehtävä tiedosto on ihan oikea. Sitten mennään tekemään se tiedosto. Niin tuolla on konekielinen, jolla se sen tiedoston tekee. Tuolla on tulosta tälle ja tulostaa per työntekijä saadaan paperilla oleva versio ja työntekijälle kertoo, että nämä tiedot sinusta verottajalle on ilmoitettu. Ja tätähän palkansaaja ei lähetä verohallintoon, mutta itsellemme me tulostetaan nämä tiedot tuolta tulosta kaikille, jolloin meille itsellemme on selkeä paperi joka ilmoituksesta. Tehdään konekielinen. Tässä on vielä, että näytä lopuksi muistiossa. Siinä me päästään katselemaan sitä tiedostoa, minkä ei tuosta tee konekielinen. Ja tämä valittaa niistä Y-tunnuksista, jotka on virheellisiä. Täällä on omasta päästä otettuja keksittyjä Y-tunnuksia, koska tämä nyt ei ole ihan oikeaa aineistoa. Ja täällä tehdään, että tämä on saajakohtainen erittely, eli nämä on lisäyksiä, on alkuperäistä tapahtumaa. Ja sitten jos siinä lähetetään virheellistä tietoa verottajalle, niin se on tietoni mukaan niin, että heille täytyy lähettää uusi ilmoitus, joka kertoo sen erotuksen, siis sen lisää olevan määrän. Sinne ei lähetetä sitä samaa tiedostoa uudestaan, muuten se Atsamäkinen saa nyt 2-kertaisen määrän palkkaa. Tai sitten 3-kertaisen, kun seuraava kerran lähdetään vielä. Eli sinne lähetetään vaan sitten se erotus. Yhteenveto, alkuperäinen yhteenveto, täällä kylläkin on vaan palkanmaksajan tiedot. OK:lla laitetaan. Se kysyy tässäkin kohdastaan sotumaksun vähennysten määrän ja ton erikoisuuden. Tässä saa käynnistettyä tämän ilmoittimen nettiselaimeen, siis verohallinnon palvelu. Tähän lähetetään sähköisesti verohallintoon ja kopioidaan tiedoston nimi leikepöydälle, josta se voi liittää sitten ilmoittimen tekstikeen. Tuomulla näköjään oli tuolla palkanmaksukansioissa, koska niin olihan se, kun mä aamupäivällä tämän saman jutun näin. Nyt se aukasi tämän verohallinnon sivun jo. Täältä voitaisiin heti kirjautua sisään ja lähettää tämä tiedosto. Mutta mulla itselläni on kyllä mieluummin semmoinen tapa, että mä ensin teen tämän tiedoston. Se menee mulla C:lle ilmoitin-nimiseen kansioon ja varmistelen, että kaikki täsmää. Ja sitten kun kaikki täsmää, niin mä sen jälkeen sen noukkasen ja lähetän verohallintoon.